Okei, pyöräytä sieltä käsi kerrallaan ympäri. Käännä rintakehää sivulle. Seuraa katseella sieltä kättä. Ja nyt jos on jumeja, esimerkiksi niskahartia, seutujumissa tulee joku semmoinen liike, mikä ei tunnu hyvälle, niin teet tosiaan pienempänä. Tai sitten tämänkin tilalle olkapääpyörittelyt edelleen vaan. Avaa kädet, halaa, pyöristä selkää. Aina kun avaat, niin suorista polvet, katse ylös. Aina kun halaat, niin koukista polvia. Ja tosiaan selkää pyöreäksi. Tätä avausta, halausta voi liioitella. Tai liikettä voi liioitella. Jos sulla on keho kylmä, niin silloin tietenkin aloita pienemmästä liikkeestä ensin. Hyvä, jätä kädet alas. Kallista sivulta sivulle, nosta kättä ylös. Tai vaihtoehtoisesti, jos et halua nostaa kättä ylös, niin kallistelet vaan sivulta sivulle. Hyvä. Sitten otetaan selän kierrot. Nosta sieltä kantapäätä ylös irti lattiasta. Heität kädet rennosti puolelta toiselle. Anna lantion kääntyen mukana sinne sivulle. Jätä keskelle. Lantion pyörittely. Tässä on muutama eri vaihtoehto. Eli sä voit tehdä tällaista jäykkäpolvista pyörittelyä, lantion pyörittelyä. Pidät polvet suorana koko aika. Viet vaan painoa sieltä sivulle, eteen, sivulle, taakse, sivulle, eteen, sivulle, taakse. Ja sit suunnan vaihto. Sivulta päin tämä näyttäisi tällaiselta. Tai sitten toinen vaihtoehto on sellainen, että suoristelet polvia sieltä samaan aikaan, kun pyörität lantiota. Eli toinen jalka suoremmaksi, toinen koukkuun tai enemmän koukkuun. Olkapäät alhaalla, kädet, hartiat rentoina ja suunnan vaihto. Nosta jalkaa taakse, eteen, laskematta välillä alas. Ja sä voit tehdä tämän noston niin, että sä nostat pikkasen sinne takaviistoon. Eli kantapää edellä taakse, polvi edellä ylös. Taakse, eteen. Taakse, eteen. Ja nyt me koitetaan välttää sitä, että kun nostat jalkaa taakse, että selkä ei lähtisi kallistumaan näin. Ihan hyvä liike. Mutta se ei ole se, mitä me haetaan nyt. Aktivoidaan sieltä vähän pakaran puolta, etureittä, lonkan koukistajaa ja samalla sitten tasapainoilu mukana. Ja tosiaan, jos tarvii tukea, niin tuolin selkänoja tai seinä toisen käden ulottuville. Vaihda toinen jalka. Nosta taakse, eteen, taakse, eteen. Ja selkä ei kallistu eteenpäin. Polvi koukistuu edessä, pysyy suorana
takana. Hyvä. Jalat yhteen, polvitaipeista kiinni, pyöreä selkä, nosta ylös. Älä jää sinne, rullaa saman tien sieltä ylös. Pyöräytä kädet ympäri, avaa. Voit päästää selkää vähän notkolle. Ja sitten meet uudestaan sinne alas. Polvitaipeista kiinni, pyöreä selkä, venytä, nosta ylös. Päästä käsistä irti, rullaa rauhallisesti ylös. Avaa. Hengittele ihan rauhassa, polvitaipeista kiinni. Pyöreä selkä käsivarsiin, yläselkää venytystä, rullaa ylös. Avaa rintakehä, jos haluat, voit liioitella liikettä ja päästä sieltä vähän selkää notkolle myös. Vielä vaan polvitaipeista kiinni. Avaa suorista. Vielä mennään alas, polvitaipeista kiinni, nosta, avaa. Ja viimeinen kerta, polvitaipeista kiinni ja avaa. Vie painoa toiselle ja toiselle jalalle ja työnnä sieltä lantiota aina sivulta sivulle. Sitten viedään painoa eteen taakse. Eli varpaille, kantapäille. Varpaille, kantapäille. Keikautat eteen taakse. Pyöräyttele sieltä lonkkakin auki. Ei ole väliä kumpaan suuntaan pyöräyttelet. Ja sitten heilautellaan vähän jalkaa, eli ota tukea jos tarvii, heilauta eteen taakse rennosti, jalka saa koukistua siellä edessä ja takana. Ja sitten tietenkin myös toinen jalka eteen taakse, rento heilautus. Hyvä. Tuo jalat yhteen, kädet sinne polvien yläpuolelle reisiin tai polviin. Teet pieniä kyykkyjä, eli niin jaat eteenpäin, nostat ylös. Jatka joko näitä, tai sitten pyörittelet sieltä polvia yhdessä. Jos tämä tuntuu ilkeältä, niin jatkat niitä pikkukyykkyjä. Ja jos pyörittelet, niin myös toiseen suuntaan. Hyvä. Ravistele. Nouse varpaille. Nosta kädet ylös. Nosta sieltä vielä olkapäät sinne korviin asti. Eli venytä oikein ylös ja päästä alas. Uudestaan. Venytä oikein ylös olkapäät korviin asti ja päästä alas. Oikein ylös olkapäät korviin asti ja alas. Venytä, venytä, venytä ja alas. Sitten muutetaan vähän. Älä nosta olkapäätä korviin asti. Alas. Ota hengitys mukaan. Sisäänhengitys, ulospuhallus. Sisäänhengityksellä nosta, ulospuhalluksella lasku. Sisäänhengityksellä nosta, ulospuhalluksella lasku. Sisäänhengityksellä nosta, ulospuhalluksella lasku. Hyvä. Ja sitten pyöräyttelet sieltä olkapäät taakse.